valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö palautetaan. Lähtö 10 on palautettu. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Toisella yrityksellä päästään matkaan. Sisältö 1 Bobby Jones puolustaa johtopaikkaa. Hyvin ulkoa liikkeelle myös 6 Broomhilda ja se hakee vetotyöt, kun mennään kaarteeseen. Ulkoa ajaa eteenpäin myös 7 Alla Valla. Toisella ilman selkää tällä hetkellä 3 Nahim. Kolmannelle jää alussa roikkumaan myös 4 Starstruck Allen. Kolmanteen sisälle puolustaan 2 Gin Tonic. Toista rataa toisena 5 Miss America, sitten neljännessä sisällä juoksee puolestaan 8 Pinkapella, kun tullaan etu suoralle, ja numero 6 Broomhilda Hannu Torvinen komennossa. Avauspuolikas sen nimiin täyttyykin aikaan 19.5. 7 Alla Valla ajaa eteenpäin ja paikkaa kohti johtava rinnalla, sen takana etenee 3.4 Starstruck Allen, kun on 2 kierrosta vielä matkaa maaliin. Nyt 7 Alla Valla laskeutuu toisilleen, eli Starstruck Allen etenee puolestaan 3. ensimmäisenä. Tällä hetkellä toisessa, todennäköisesti kohta kolmannessa ulkona 3 Nahim, kun 4 Starstruck Allen etenemässä 3. eteenpäin. Sillä vastaa kuitenkin 7 Alla Valla. Sen takaa hakee paikkaa 4 Starstruck Allen. Ei sinne mahdu. Starstruck Allenille käy kylmät, se jää roikkumaan kolmannelle. Arto Laaksonen pakittaakin Starstruck Allenin näin kolmannen kautta aivan porukan hännille, kun Broomhildalle tulossa täyteen 1000 metriä. Se mennään takasuoralaikaan 20.1. Takana seuraa 1 Bobby Jones, sitten on 2 Gin Tonic, 3 sisällä. Puolestaan toista rataa vetää 7 Alla Valla, toisessa ulkona 3 Nahim. Kolmas ulkona 5 Miss America, 4 ulkona 9 Magic Monroe, nyt laukkaa 3 Nahim toisesta ulkona. Näin nyt neljännessä ulkona 11 Smoked Lemon, perässään 14 Favre Doe, 16 Pegaso Sevo, joka lähtee kolmannelle. Viides sisällä on 12 Make a Wish Jose, sitten 13 Chico Koa ja 15 Orozco sisäradalla. Etusuoralla ollaan 6 Broomhilda, vetää keulapaikalla 1 Bobby Jones, seuraa tuntumassa 2 Gin Tonic, 3 sisällä 7 Alla Valla, tämän ulkopuolella toista rataa ensimmäisenä, 3 nyt veturina 14 Favre Doe, perässä kirii 16 Pegasus Evo. Kärki menee kuitenkin jo kaarteessa, sieltä on runsaat 800 metriä matkaa maaliin superlauantain päättävässä 10. lähdössä, missä paljon rakoja syntyy, kun 6 Broomhilda viuhtoo keulapaikalla. Takana 1 Bobby Jones seuraa hyvin, 2 Gin Tonic on 3 sisällä, 4 sisällä 10 Robert ja sitten 12 Make a Wish Jose, laukkaa 16 Pegasus Evo, toinen tonni takasuoralla 19.6. Takaa liikkuu parhaiten 14 Favre Doe ja 11 Smoked Lemon, mutta kärkenyt vielä matkaa. Toiselle on vaihtanut 12 Make a Wish Jose, saanut hyvän vauhdin päälle, etenee kärkiryhmään mukaan. Kärkiryhmään, joka toki on hieman hajanainen, 6 Broomhilda johtaa. Bobby Jones numero 1 seuraa ja 12 Make a Wish Jose on saanut hyvin myllyn pyörimään. Tulee aivan kärkikaksikon ulkopuolelle ja 2 Gin Tonic laukkaa siitä sieltä 4. Kärki kolmikko kaukana muista. Broomhilda saa painetta numerolta 1 Bobby Jones ja varsinkin numerolta 12 Make a Wish Jose, joka tulee parhaiten, siirtyy kärkeen. 1 Bobby Jones on kakkosena, selkeänä kolmantena 6 Broomhilda, mutta Vermon ilta päättyy upean voittoon numerolta 12 Make a Wish Jose, Ari Moilanen. Päätös puolikas. Näin on ajettu superlauantain osuus Vermo-areenan puolella 10 upeaa ravilähtöä takana. Kiitoksia seurasta siellä kotikatsomoissa ja myöskin teille kilpailijoille lämmin kiitos mukana olemisesta. Ensi keskiviikkona jatketaan kello 18 normaaliin tyyliin.
lopussa hylättiin pitkästä laukausta numero 7 alla Valla ja 13 Chico Koa. Vihimätä heitä tonne. Oliko 12? Vahvistetaan voittajaksi 12. Meikavich HC Ari Moilanen 18-8. Esittäytymässä illan viimeinen voittaja 10. lähdöstä, Hevarin nimikko lähdöstä 12, Make-A-Wish HC. Kaarina ja Henrik Kasteron kasvattajat. Omistaja on Kirsi Ellonen Kouvolasta, Marko Lavi valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti voiton. Kauden avaus tolppa 6. yrittämään tälle tasaisesti hyvin sijoittuvalle 5-vuotiaalle ruunalle. 18-8 on voittotulos. Onnittelut.